No niin, tervetuloa viettämään hyistäkin hyisempää marraskuuiltaa Merihaan palloiluhalliin FC Bichelonan kotipyhättöön, jossa FC Bichelona kohtaa Sparta Brahen kauden 25-26 toisessa ottelussa. Ottelu aivan näillä hetkillä alkamassa. FC Bichelona ja Sparta Brahe kohtasivat viime kaudella sarjatasoa ylempänä harraste kakkosessa. Tuon maaliskuisen kohtaamisen Bichelona vei maalein 5-3. Mielenkiintoista nähdä, miten tässä ottelussa tulee käymään. Maalivahti valmiina. Ja siitä lähtee ottelu käyntiin. Lähtee Sparta Brahe välittömästi. Yrittää läpäistä puolustusta, mutta Kari saa kahvattua pallon itselleen. Pallo Sparta Brahen maalivahdelle. Pitkällä heitolla haetaan oikeasta laidasta, mutta tämä ei löydä omia. Bichelona jatkaa maaliheitolla. Bichelona ensimmäisessä ottelussa viime lauantaina valitettavasti hävisi 3-1. Joten varmasti harmaapaidoilla nyt on sen verran tulta sielussa, että kauden ensimmäiset pisteet on otettava tästä pelistä. Nyt Sakke laukaisu paikassa. Käy laukaisemaan takakolppaa kohta, mutta hieman livahtaa ohi maalista. Sparta Brahe jatkaa. Jälleen pitkällä heitolla haetaan. Keskeltä Sakke purkaa pallon. Pallo kuitenkin pysyy Brahella. Tolga pääsee väliin. Tuomarin mielestä pallo mustapaitaisista pelaajista yli ja Bichelona jatkaa. Mikko oikeassa laidassa Niilalta hieno kääntö. Ja Mikon laukaus hieman ohi takatolpalta. Sakke päällä väliin. Niila yrittää nostaa, hakee Mikkoa, mutta Mikko ei tuohon palloon ehdi. Bichelona vaihtaa pelaajistoa. Ei kaikki! Pitkällä avauksella haetaan. Nyt hieman molemmilla joukkueilla vähän vaikea löytää omia pelaajia syötöillä. Keskellä Aleksi. Alas Sakke. Sakke upea nosto. Tolga pääsee yksin läpi. Yrittää jalkovälistä, mutta ei aivan saa viimeisteltyä. Upea nosto Sakelta ja Tolga kun varkain monta metriä yksin läpi. Hieno torjunta Sparta Brahen maalivahdilta. Peli 0-0. Brahe hyökkäys. Tiukkaa puolustusta. Nyt on laukaisupaikka, mutta Juho vie tämän. Pallo nyt hieman huolimaton avaus ja Brahe välittömästi sisään potkulla. Bichelona pääsee pallon väliin. Nyt Aleksi nostaa Iirolle. Iiro saa pallon. Hieman jäi nosto lyhyeksi, mutta pallo pysyy Bichelonalla. Niila oikeassa laidassa lähtee haastamaan. Kääntyy takaisin keskelle Iiro hakee Aleksia keskeltä. Aleksi saa pallo pelattaa takaisin Iirolle, mutta nyt pallo karkaa kuitenkin rajasta yli. Brahe jatkaa. Tämäkin avaus osoitteeton ja Bichelonalle maaliheitto. Taisi sivurajasta sittenkin mennä. Vertti lähtee kovan prässin alta haastamaan ja Iiro joutuu roiskaisemaan pallon pitkänä yli. Tässä vaiheessa on ihan hyvä välttää turhia riskejä. 3,5 minuuttia pelattu ensimmäistä puoliaikaa. 0-0 vielä taululla. Tolgalla erinomainen maalipaikka.
Juho katkaisee tämän Brahen syötön. Heitto Vertille viereen. Pitkä avaus Vertille löytää Iiron. Iirolta vähän hankaluuksia saada palloa haltuun. Hei, miksi tuli sinne? Mutta pallo pysyy kuitenkin Bishalonalla. Vertti jälleen kerran pitkä avaus löytää Kari keskeltä. Kari lähtee haastamaan, ei pääse ohi. Brahe lähtee vasta hyökkäykseen. Tämä syöttö kuitenkin Bishalonan kannalta onneksi liian pitkä. Brahen sisään potku. Kari pallo. Ensimmäinen yritys kilpistyy ensimmäiseen harmaa paitaan. Uutta pyöritystä. Keskeltä Iiro pääsee tähän syöttöön väliin. Pallo kuitenkin pysyy mustapaidoilla. Nyt se kuitenkin karkkaa rajasta yli. Bishalona pääsee uuteen hyökkäysyritykseen. Pitkää avausta haetaan jälleen. Nyt ei aivan Kari tähän pallon yllä, mutta sisään potku Bishalonalle. Tämä nosto on vähän ehkä hätäinen. Bishalona edelleen kuitenkin jatkaa. Mikko. Tolga alas Vertille. Tolga hakee paikkaa viereltä Vertiltä. Syöttö reilun metrin verran Kari jalan ohi. 5 minuuttia täynnä ensimmäistä puoliaikaa. Nyt on Bishalonalla hyvää prässiä. Brahe ei saa peliä käyntiin omalta alueelta ollenkaan. Nyt löytyy Vertti melkein oikeasta laidasta. Brahe pääsee kuitenkin vastahyökkäykseen. Hyvin Bishalona kuitenkin laskeutuu kaikki 4 pelaajaa alhaalla. Ei voi mitään. Sakke oikein. Tästäkään ei sen pahempaa Sparta Brahe saa aikaiseksi. Juho maaliheitolla. Pitkä heitto. Mikko suojaa. Pitää palloa. Pudottaa sen Niilalle keskelle. Niila kääntää. Pelaa alas Sakelle. Sakke, Mikko. Vähän vaikeaksi menee. Ei nyt aivan ajatukset kohtaan. Ja tämä hyökkäys kuivuu. Jälleen pitkää avausta haetaan, mutta hyvin on Bishalonan puolustus onnistunut nämä toistaiseksi estämään. Nyt hieman törmäillään siellä Bishalona pelaat keskenään keskiympyrässä. Pallo kuitenkin vaihtaa nyt koko ajan omistaa. Nyt on Niilalla mahdollisuus, hieman epäonnistuu käännössään. Ei saa pelattua, nyt lähtee 2-1 hyökkäykset. Sparta Brahe tolppaa pallon ja sitten kakkospalloon ehtii Sparta Brahe hyökkääjä ensimmäisenä. Harmillisesti. Hyvin tuli Juho peittämään alkuperäistä laukausta, mutta pieneksi epäonneksi pallo tolvasta suoraan Juhan selkään. Seitsemän minuuttia täynnä. Sparta Brahe 1-0 johtoon Bishalonalla. Kaikki sama aika. Totta kai maalinälkä tästä pitäisi kasvaa. Nyt Sakke katkaisee hienosti, pääsee laukaisupaikkaan. Kova veto, mutta aika keskelle maalia. Tämä on sama maalivahti selvitettyä. Bishalona jatkaa kuitenkin sisäpolkulla. Nyt lähtee Brahevalla jälleen vastahyökkäykseen. Kova matala laukaus. Juho onnistuu tämän selvittämään. Ja Malma hoitaa kakkospallon. Ja Bishalona pääsee maaliheitolle jatkamaan. Sakke. Malma keskellä. Malma lähtee kiertämään. Hyvin saa Sakke Malmalle pelattua, mutta jatko Aleksille hieman vaikeaa. Tämä Bishalonan hyökkäys ei tästä lähtenyt vielä käyntiin, lähtee kuitenkin maalivahdin heitosta uusi yritys. Vertti alhaalla. Iiro vasemmalla. Iiro. Mikko hakee paikkaa. Takaisin Vertille. Vertti hakee syöttöpaikkaa, joutuu pudottamaan pallon Karille. Lähtee itse kiertämään Kari. Keskiympyrässä maltillisesti katsoo, siirtää Mikolle. Mikko alas nopeasti. Iiro. Vertti vasemmalla. Pallo Vertille. Vertti lähtee haastamaan. Hieman kompuroi pallon, mutta saa pelattua pallo kuitenkin Mikolle. Ja Mikon nopea laukaisu yritys kilpistyy vastustajan. Ja Sparta Brahe jatkaa tästä sisään potkulla. Pitkällä pallolla haetaan
Isi. Mutta jälleen Barcelona aika hyvin telkitsee nämä aukot. Pitkät avaukset eivät ihan hirvettävän vaarallisia ole olleet tähän asti. Nyt upea avaus Vertiltä. Niila pelaa Iirolle vasempaan laitaan. Iiro keskelle. Niila ja hakee puolen vaihtoa Karille. Iiro saa pelattua vielä pallon Karille. Kari peruuttaa pois ja Vertille laukaisupaikka keskellä. Niila jatkamassa ykkösellä. Ei aivan saa palloa maalille asti. Mutta paine jatkuu. Niilalta upea nopea laukaus. Iiro hienosti siinä katkaisee Brahen hyökkäyksen ja Niilalle aukeaa laukaisupaikka, mutta hieman liian keskelle nämä nyt ovat menneet. Juho ylhäällä hakee vasemmalta laidalta pelaajaa, mutta nyt siellä ei vastaanottajaa löydy. Kari kesken. Kari, se on sun! Pitkällä avauksella Brahe hakee Kari. Saa pallon nyt. Näytti, että siellä pikkusen tultiin nilkoille. Nyt lähtee tuomari ei kuitenkaan näe tässä mitään. Brahe pääsee laukaisupaikkaan. Kova vasemman jalan laukaus hieman tolpasta ohi. Muutaman kerran vaarallisesti Sparta Brahe on päässyt vastahyökkäykseen. Tässä Barcelona täytyy olla tarkkana, huolehtia pallosta. Sakke saa pidettyä pallon kentällä ja laukaisupaikka. Tolga valitettavasti juoksee suoraan laukauksen eteen. Mutta hieman epäonneakin. Sakke selkä! Barcelona pelaajilla. Pitkä avaus löytää sieltä hyökkääjä juuri penkiltä. Tulee ohjaava huuto, että syvyyteen. Ja välittömästi aukeaa hieman lisää tilaa Barcelona puolustusalueella. Kuitenkin tällä kertaa vielä selvittää säikähdyksellä. Tämä pitkä avaus ei löydä myöskään vastaanottajaa ja Brahe jatkaa maaliheitolla. 11 minuuttia hetken kuluttua täynnä ottelun ensimmäistä puoliaikaa. 1-0 Sparta Brahe edelleen johtaa peliä. Nyt nopea, vähän huolimaton katkoja 2-1 tilanteessa. Niila tulee upeasti pelastamaan takatolpalta. Siinä näytti jo aivan varmalta maalilta tämä tilanne. Varomaton avaus. Suoraan vastustajan jalkaan ja vaaratilanne välittömästi Barcelonan maalille. Nyt Sparta Brahe jatkaa kulmapotkulla. Keskeltä löytyy oma pelaaja, mutta Barcelona saa ahdistettua pallon rajasta yli. Niila. Malma pudottaa. Niila antaa Saken ottaa pallon. Sake Nosse keskellä hakee Niilaa. Hyvin tulee Sparta Brahen pelaaja takaa ja katkoo. Mutta hyökkäyksen lähtö Brahella vaikuttaa välillä vähän huolimattomalta, mutta sitten kun vastahyökkäys käynnistyy, niin ne ovat kyllä olleet lähtökohtaisesti erittäin vaarallisia. Nyt Sakke sisäpotku. Malma löytyy, Malma yrittää ykkösellä jatkaa Alekselle, mutta hieman liian korkea pallo. Aika korkealla prässillä Barcelona pelaa. Hyvä puolustus peliä Tolgalta. Pallo vaan varmasti yli sivurajasta. Syvyyteen. Kahdella pelaajalla Barcelona iskee pallollisen kiinni ja siellä nyt löytyy vaarallisen näköinen pallo. Siellä oli Sparta Brahe pelaaja aivan vapaana Juhon edessä. Juho saa onnistuu tämän kuitenkin selvittämään. Kulmapotkulla paine jatkuu. Jälleen siellä hieman tuntuu Barcelonalla olevan vaikeuksia nyt merkkauspelin kanssa. Takaisin maalilta kuitenkin vältytty. Tuomari korjaa sisäpotkun paikan. Vertti. Malma keskellä, mutta Brahe pelaa pääsee väliin. Malma saa pelattua pallon Brahe pelaajan jalan kautta yli ja Barcelona jatkaa sisäpotkulla hieman siellä. Brahe pelaajat protestoivat. Ihan nokkelaa yritystä
Ahtaaks menee? Ahtaan näköistä on tämä Bislonan avauspeli tällä hetkellä. Juho nyrkkeilee pallon keskelle, nyt on Vertti ylhäällä, nyt on 3-2 hyökkäys mahdollinen. Vertti kääntyy ympäri siellä. Sitä pelaaja aivan nilkat nurin. Hei, tuonne miksi mies? Ja Brahen pelaaja joutuu rikkomaan. Iro. Vapaa potku hyökkäysalueelta. Vertti vapari antamaan, Mikko siellä maalivahdin edessä häiritsemässä. Kova veto suoraan ensimmäistä miestä päin. Sieltä jalkojen välistä pallo Aleksille. Aleksi hakee vielä Vertille takaisin. 5 metriä! Tuolla 5 metriä, se oli 3! Sisään potku. Brahe pääsee pallon väliin ja tekee vastahyökkäyksen. Aleksi tulee takaa. Ahdistaa pallollista. Ja Brahe joutuu pelaamaan pallo maalivahdille asti. Pitkä avaus keskelle. Pallo kuitenkin kimpoilee rajasta yli ja Bislonolla pääsee jälleen pallon hallintaan. Kari lähtee haastamaan nyt. Brahen pelaaja saa jalan kuitenkin väliin puhtaasti. Tolka tulee. Ja Brahelle sisään potku. Toinen vasen, hei, Mikko Kari. Maalivahdin kautta. Pitkä avaus jälleen kerran ja tämä ei nyt löydä mustapaitaisia. Bislona jatkaa. Tolga. Keskeltä Kari. Kari saa pallon, vaikka Brahen pelaaja tulee kovaa takapäin. Kovaa fyysistä peliä. Tuomari antaa pelin jatkua. Pallo pysyy Bislonalla. Juhalta nyt aikamoinen harhasyöttö siihen suoraan vastustajapelaajan jalkaan. Tolga kuitenkin hienosti puolustaa. Iiro, Tolga. Nyt Kari lähtee haastamaan, menettää pallon. Brahella 3-3 vastaan hyökkäys. Tää pääsee Kari laukauksen väliin. Nyt on aika varomatonta Bislonan pallollinen peli ollut. Ehkä hieman liian helposti ollaan annettu vastustajalle vaarapaikkoja. Juho pitkällä heitolla hakee Mikkoa vasemmasta laidasta. Mikko saa pallon lähes mukaan. Mutta tämä tilanne kuivuu. Brahe uuteen yritykseen. Iiro saa kuitenkin pallon pelattua laidasta yli. 16 minuuttia täynnä. 4 minuuttia vielä jäljellä ensimmäistä puoliaikaa. Edelleen 1-0 tilanteessa mennään. Sparta Brahe johtaa. Pitkällä avauksella löytyy Brahen pelaaja hyökkäysalueelta. Kovaa suojausta. Niila painostaa. Pallo karkaa rajasta yli ja maali heitolla jatketaan. Iiro. Taas jälleen kerran tulee Brahen pelaaja takaa. Saa katkaistua tämän syötön. Nyt täytyy Bislonalla olla varovainen näiden kanssa. Ei näitä ei ole hirveän montaa enää varmaan tässä ottelussa varaa antaa. Se tulee Iirolle. Brahe pitkä avaus löytää hyökkääjä. Nopea laukausyritys kuitenkin suoraan sivurajasta yli. 3 minuuttia vielä ensimmäistä puoliaikaa. Pitkällä pallolla löytyy Malma, mutta vähän vaikeuksia jatkaa. Pallo kuitenkin pysyy Bislonalla. Niila oikeassa laidassa. Iiro keskellä. Tolga. Tolga katselee, mistä löytyisi vastaanottaja. Käyttää Niilalla takaisin Tolga. Iirolle vasemmalla. Tolga lähtee ylös. Iiro pelaa Tolga ja Tolga hieman epäonnistunut syöttö ja pallo Sparta Brahelle. Pitkällä maalivahdin avauksella haetaan. Jälleen sieltä löytyy pelaaja. Bislona kuitenkin saa pelattua pallon sivurajasta yli. Iiro maalille. Sparta Brahe sisään potkulla. Kovaa painimista ja käsien käyttöä, mutta tuomari antaa pelin jatkua. Tämäkin tilanne kuihtuu maaliheitoksi. Joo. Heittää lyhyen Sakelle. Sakke. Hakee keskeltä, löytyy Vertti. Suojaa palloa. Kovaa tullaan takapäin jaloille ja selkään, mutta Vertti saa pidettyä pallon harmaa paidoillaan. Niila vasemmalla. Leikkaa keskelle. Laukaisupaikka. Upean näköinen veto. Hieno torjunta maalivahdilta. 2,5 minuuttia vielä aikaa. Kulmapotkulla. Bislona jatkaa. Niila laukaisupaikassa nyt. Laukaus karkaa katon rajaan.
Pitää kakaa. Ihan hyviä laukauspaikkoja Bislola on onnistunut tässä rakentamaan, mutta ei ole vielä Brahen maalivahtia onnistunut ohittamaan. Vertti. Sakke lähtee keskeltä hakemaan vetopaikkaa. Upea näköinen veto. No tämäkin. Sparta Brahen maalivahti hoitaa ja nyt Vertti joutuu liukumaan tähän palloon. Brahe jatkaa, kun viimeinen minuutti käynnistyy. Pallo Bislonan puolustusalueella. Pallo pelataan syvyyteen. Kovaa kamppailua ja Juho käy noukkimassa pallon. Nyt hakee lyhyellä. Sakke löytyy vasemmalta. Sakelta hieman huolimaton haltuun ottaa, pallo karkaa. Vielä 35 sekuntia. Brahe rauhoittaa peliä. Mustapaidat ovat ilmeisesti melko tyytyväisiä nyt tähän 1-0 tilanteeseen. Vielä haetaan kuitenkin mahdollisesti 2-0 maalia. Brahe leikkaa keskelle. Nyt on vasemmalla jalalla laukaisupaikka. Kova laukaus. Alex onnistuu tämän blokkaamaan. Vielä 15 sekuntia. Kulmapotku. Nyt pitää Bislolan olla tarkkana, ettei tässä tehdä mitään tyhmiä. Nyt on vielä 5 sekuntia jäljellä. Vertti hakee pitkää. Siellä oli Sakke jo hiipimässä puolustuksen taustaa, mutta syöttö ei Sakelle asti pääse. Ensimmäinen puoliaika pelattu. Sparta Brahe 1, Bislola 0. Sinä. No niin. Toinen puoliaika valmiina alkamaan. Tolga. Pohjalla löytää oikealta Kari. Lähteekö haastamaan vasemmalla? On tilaa. Lähtee. Tolgakin vasemmalla tukena. Tolga ei saa palloa pidettyä hallussa ja Brahe lähtee vasta hyökkäykseen. Iiro edessä. Onnistuu pysäyttämään. Vaarallisen näköinen poikittaissyöttö. Kari pääsee kuitenkin tähän väliin. Pallo pysyy Brahella ja paine Bislonan päädyssä. Jakakaa. Kari saa kun saakin kaivettua pallo itselleen. Hakee Iiro laidasta. Iiro kuitenkin pysäytetään. Brahe jatkaa sisään potkulla. Siinä oli lähes Iiro päästä syöttöä väliin. Bislola lähtee uuteen hyökkäykseen. Kari nostaa, ottaa tyhjä pois. Sakke vasemmalla. Nyt on kyllä erittäin vaikean näköinen hyökkäykseen lähtö. Vastahyökkäyksestä Bislola onneksi ei mitään vaarallisempaa synny. Bislola sisään potku hyökkäysalueelta. Sakke pohjalla. Mikko tekee liikettä. Iiro lähtee kiertämään. Aika pitkään Sakke paikallaan joutuu olemaan. Nyt Juholla pallo. Iiro tulee ylhäältä kovaa alas. Mikko hakee pitkälle, löytyy Sakke. Sakke yrittää ykkösellä. Aivan maaginen syöttö. Sakke jälleen kerran hiipinyt puolustuksen selostaa, mutta hieman viimeistely ohi maali. Nyt lähtee Brahe pitkällä avauksella. Ei aivan löydä omia. Juho lähtee maaliheitolla pitkällä hakemaan Aleksia. Nyt menee kyllä aika kauas kohteesta. Brahe hyökkäykseen oikealta. Pallo keskellä. Vasemman jalan nosto hieman epäonnistuu ja pallo jälleen Juhon käytösiin. Niila hakee Aleksia samasta laidasta, mutta nyt karkaa pallo hieman leveäksi. Joo, Sakke kesken. Brahe jatkaa keskiviivan tuntumasta. Juho tulee hienosti väliin, saa pelattua pallon pitkänä Niilalle. Iiro löytää oikealta laidalta Sakke.
Sakke pienellä nostolla Niilalle. Brahe pääsee palloon väliin ja Bissilona jatkaa sisäpotkulla. Niila antaa löytää keskeltä Aleksi takaisin. Niila lähtee haastamaan oikealta laidalta. Saa laukaistua pallon, mutta tolpan kautta ohi. Aleksi Niila äijät. Sakke vasen! Pitkällä maalivahdin avauksella Brahe lähtee. Sakke pääsee päällä väliin. Ja Juho käy poimimassa pallon lyhyellä Iiralle. Sakke. Sakkeen nosto hakee Aleksia, mutta nyt on Brahen puolustus hyvin tilanteen päällä. Pitkä avaus. Kerta toisensa jälkeen pitkät avaukset. Vasen jää! Tippu! Eivät vielä toistaiseksi hirveän isolla prosentilla ole vaaratilanteella luoneet, mutta mikä tahansa näistä voi olla ensimmäinen. Nopee vastustaa! Jakakaa! Tuomari korjaa jälleen sisäpotkun paikan puoleen kenttään. 4 minuuttia pelattu, Sparta Brahe edelleen 1-0 johdossa. Pallo Brahen maalivahilla. Ja pitkä avaus nyt karkaa suoraan rajasta yli. Tolga antamaan sisäänpotkua. Vertti. Keskeltä löytyy Malma. Malma yrittää jatkaa ykkösellä Tolgalle, mutta nyt on aivan täysin epäonnistunut tämä jatko. Siellä kovaa kamppailua. Tuomari antaa pelin kuitenkin jatkoa. Bissilona keskeltä. Niilan avaus löytää Vertti ja Vertti ei aivan onnistu tästä laukausyritystä saamaan. Ja Brahen maalivahdilta jälleen pitkä avaus. Tolga väliin. Hieno katko. 5 minuuttia juuri täyttyy ottelun toisesta puoliajasta. Vasenta laittaa, Brahe lähtee. Siellä hieno pyörähdys. Niila puolustaa kuitenkin sen verran, että paljon joudutaan jäämään. Pallon kanssa joutuu Brahe peruuttamaan sen verran, että syöttökulmat pienenevät mahdottomiksi. Nyt Vertin pitkä avaus siellä. Vähän puutteellista oli Bisselonan tilanhaku. Tolga Hereenvaihdot, turhaa. Rikkoo tässä tilanteessa Sparta Brahe pelaaja ja Sparta Brahelle nyt vapaa potku hyökkäysalueelta. Yhden miehen muuri. Suora laukausta ei lähdetä, vaan pallo pelataan vasempaan laitaan ja takaisin pohjalle. Korkea pitkä avaus, upean näköinen haltuunotto. Tolga on kuitenkin kärppänä paikalla ja onnistuu pelaamaan pallon vastaan ja jalasta yli. Maaliheitolla jatketaan. Vertti. Sakke lähtee jälleen kerran hiipimään. Vertti ei kuitenkaan syöttölinjaa löydä. Kari. Oikealla Sakke. Vertti tekee juoksun kulmaan. Sakke hakee Mikkoa toiselta puolelta, nyt suoraan kuitenkin vastaa pelaajan jalkaan. Kari. Vertti vasemmalla. Vertti pelataan tilanteesta. Tuomarin mielestä sääntöjen vastaisesti ulos. Easy. Bissilona sisään potkulla. Vertti. Sieltä haetaan. Karin pää löytyy. Ilmeisesti pallo Brahen pelaajan kautta yli ja kulmapotkulla jatketaan. Juho nousee tähän tilanteeseen ylös. Suora laukaus, ei mene paljoa yli. Sitten jakakaa taas! Sparta Brahe. Jälleen pitkällä maalivahdin avauksella. Nyt löytyy pelaajia, pääsee jo laukausen paikkaan. Bissilona onneksi tämä laukaus kuitenkin reilusti ohi maaliin. Kyllä näitä kun tarpeeksi monta viljelee, niin kyllä jossain kohtaa paikkakin aukeaa. Nyt aika lähellä oli Juho tehdä, että olisi käsitellyt palloa rajan ulkopuolella, mutta liikkeen Bissilona! onneksi ei kuitenkaan tuomari tästä
Bislonan vastaisesti nähnyt tilannetta. Juha nopea. Sakelle laitaan. Sakke. Iirolla on tilaa nousta. Aleksi suoraan edessä. Tukee. Iiro kuitenkin laukoo. Pallo suoraan maalivahdin syliin. Ja pitkällä avauksella jälleen haetaan. Ja tällä kertaa Bislonalla hieman kiire puolustukseen pudoamisessa. Ja nyt löytyy takatolpalta aivan vapaana. Aivan vapaana Sparta Prahe pelaa, mutta laukaus reilusti yli maalin. Tuomari näkee, että Mikko käyttää vääriä keinoja ja Sparta Prahelle vapaa potku. 8.45 pelattu toista puoliaikaa. Edelleen 1-0 Sparta Prahen johdossa. Mennään, nyt on Bislonalla alkaa pikkuhiljaa tulla kiire tasoitusmaalin tekemiseen. Hienoa pallokontrollia keskeltä. Tämä pitkä avaus valuu kuitenkin suoraan rajoista yli ja Bislon jatkaa uudella nousulla. Tolga vasemmalla laidalla. Iiro. Aleksi löytyy. Aleksi suojaa palloa. Pelaa pallon takaisin Iirolle. Nyt on Tolga vasemmalla. Oikealla laidalla. Tolga huutaa ohjeita omalle joukkueelle. Malma oikealla. Pudottaa Tolgalle. Tolga hakee syöttöpaikkaa. Nyt ei löydy oikein ketään. Nyt on Iiro vasemmalla. Pelaa kuin todella ahtaaksi meni loppujen lopuksi tämä Bislonan pallonhallinta. Ja Malma joutuu pelaamaan pallon sivuraista yli. Korkea nosto. Sinne Bislonan rangassalueen sisälle. Ja tämäkin viimeistely. Bislona onneksi yli. Juha lyhyellä Niila. Niila avaus suoraan vastustaja pelaaja ja kova laukaus. Menee hieman vasemmalta ohi. Hieman päätä seinään hakkaamista Bislonan pelissä. Verttilö pallo keskellä. Jakaa Niilan laita on upean näköinen nosto, mutta tässä hieman epäselvyyttä Bislonan pelaajilla. Kuka palloon menisi ja loppujen lopuksi ei kukaan. Vertti. Pohjalla. Niila tulee hakemaan palloa. Hieman epäonnistuu käännöksessä, mutta pallo pysyy Bislonalla. Sakke! Tuo laukausyritys. Nyt joudutaan hieman vaikeistakin paikoista hakemaan laukaisupaikkaa. Selvästi Bislonalla nyt hieman hätää saada tämä maali tehtyä. Niilalla laukaisupaikka. Tämä on nyt pääsee kuitenkin Prahen pelaajan väliin. Vihellä ajoisin se ei voi potkaista sitä pois sen jälkeen. Vihellä hei, jos se on yli, niin se... Eikö se ollut se mestä yli? Okei. Ei sitten. Pieniä epäselvyyksien jälkeen. Kestää! Nyt Sparta Prahen sisäänpotkulla jatketaan. Kestää! Maaliheitto. 11,5 minuuttia pelattu pitkällä avauksella jälleen. Pallo! Sparta hakee. Tähän pääsee Sakke väliin. Ja loppujen lopuksi pallo Juhon käsiin. Juho lyhyellä Vertti. Vertti yrittää pitkällä, mutta tähän pääsee Prahen pelaaja väliin. Uutta yritystä. Sakke löytää keskeltä Malman. Malma suojaa palloa nyt. Joutuu pudottamaan vain Vertille. Sakke hakee jälleen kerran maalin edestä. Vertin syöttö hieman kuitenkin pitkäksi. Siinä Sakke hieman epäröi tämän juoksun kanssa ja pallo karkaa pitkäksi. Vertti onnistuu kuitenkin päällä nyt tämän pitkän avauksen pelaamaan. Sakelta upeat liikkeet. Vasemmalla tilaa. Sakke pelaa Mikolle. Mikko takaisin Sakelle vasemman jalan laukaus. Tämä on kuitenkin maalivahti. Täällä on kolme. Ja pitkällä avauksella jälleen kerran. Vertti pääsee väliin, mutta nyt pallo pelataan suoraan Prahen pelaajalle ja sieltä laukausyritys tolppaan. Vertti upeasti heittäytyy pallon tielle. Ja Kari onnistuuko tämä palloa kentällä ja Prahe nyt saa paineen Bislonan alueelle. Älä riko. Entä oli? Kari.
puolesta. Nyt Mikko lähes pääsee palloon väliin. Ja nyt uudemman kerran Mikolla pallo keskiympyrässä. Nyt on 3-2 vastaan hyökkäystilanne. Tolga. Tää pääsee Brahe pelaaja väliin. Nyt Sakella on tilaa. Sakki pelaa Mikolle laitaan. Mikko saa pidettyä pallon kentälle. Nyt Sakki jälleen keskellä. Laukaisupaikkaa hakee. Pelaa takaisin Mikolle. Mikon suora laukaus. Oikean tolpan ohi. 1-0 tilanteessa edelleen. Bislona ilman maalia. 13-20 nyt pelattu toista puolen aikaa jälleen. Varmaan 30. pitkä avaus Sparta Brahen maalivahdilta. Maaliheitolla jatketaan. Juho. Nyt täytyisi jonkun hakea pitkältä. Juho heitto suoraan vastaajalle. Nyt pääsee aivan vapaasti. Brahe vähän, mutta upea torjunta Juholta. Juho pelastaa tämän. Nyt tarvitsisi aktiivisempaa paikanhakua. Kari lähtee haastamaan. Pallo karkaa häneltä kuitenkin ja Kari hieman myöhässä joutuu potkaisemaan vastustajaa jaloille ja saa kortin. Ottelun ensimmäinen varoitus Karille. 14 minuuttia toista puolen aikaa täynnä. 6 minuuttia armon aikaa tässä Bislonalla vielä. Mutta jotain pitäisi saada. Ihan tarpeeksi vaarallisia paikkoja ei ole onnistuttu Brahen puolustuksen keskelle luomaan. Nyt on hyvää painetta. Aleksi prässää. Brahe joutuu pelaamaan pallon päätyrajasta yli. Juho. Maaliheitto. Pitkällä haetaan, mutta hieman lyhyeksi jää tämä ja Brahe pääsee väliin. Nyt leikkaa keskelle. Nyt on laukaisupaikka ja sieltä käy Iiro pelastamassa pallon juuri maaliviivalta upeasti. Kulmapotku annetaan kuitenkin nopeasti. Poika pääsee väliin. Paine pysyy. Ja tässä muutaman kerran selkeästi Brahe on ollut lähempänä 2-0 maalia kuin Bislona tasoitusta. Vaikka Bislona pallonhallintaa on ollut aika reilusti. Nyt siellä hieman liutaan Niilaa jaloille. Niila onneksi kuitenkin tästä selviää ilman haaveria. Onnistuu hienosti paikkaamaan tuon vaaratilanteen. Nyt Brahen sisäänpotku suoraan vastakkaisesta kulmausta yli. Iiro Vertti lähtee nousemaan pallon kanssa, hakee syöttöpaikkaa. Niila löytyy keskeltä. Hänet ahdistaan rajasta yli. Pallo kuitenkin Bislonalla vielä Iiro. Nyt on vähän huolimaton avaus. Pallo kuitenkin takaisin harmaan paidoille. Iiro hakee Malmaa vasemmalta laidasta, mutta tähän pääsee puolustajan väliin. 4 minuuttia Bislonalla vielä aikaa tasoitusmaalin tekemiseen. Vertti hakee pitkällä. Nyt pitää tehdä liikkeet. Iiro on pallo. Pitkä avaus suoraan nyt sivurajasta yli. Bislonalle ainakin, jos se muuta, niin tarjotaan pallonhallintaa jatkuvasti, mutta hieman huolimattomia nämä avaukset nyt ovat jatkuvasti. Saakke lähtee haastamaan Vertti paikkaa. Pallo pomppaa Niilalle. Niila ei aivan saa palloa haltuun, niin pallo Juholle asti. Juho pelaa pallon Vertille. Vertti. Edelleen haetaan. Paikkaa nyt Vertti. Vertti saa pelattua pallon Mikolle. Mikko yksin maalivahdin kanssa. Pallo pomppaa, mutta kierre vie pallon pois maalilta. Nyt oli aika vaarallinen paikka. Siinä oli Mikko. Sakea. Hyvin pienestä oli kiinni, ettei Mikko päässyt aivan yksin maalivahdin kanssa. Nyt nosto suoraan Sparta Brahen maalivahdin käsiin. Bislona pääsee palloon uudestaan. Sakke lähtee nousemaan. Pelaa Tolgalle laitaan. Tolga, saako palloa pelattua keskelle? Ei saa. Mutta tästä kuitenkin jatketaan Bislonan potkulla. Levitys sit, jos Veska nousee kaikki samaan kasaan. Sakke vasemmalle kunnolla, niin sulle voi Veska jatkaa. Maalivahti nousee. Sakke vasen. 2,5 minuuttia aikaa pallon maalivahdille. Tästä tuomari viheltää käsivirheen. Aivan. Joku maalille! Aivan joku pieni viereen, joku maalille! Reunalta vapaa potku. Sakke tarjoa vaihtoehtoja. Mikko antama. 2 miehen muuri.
Niila maali edessä häiritsemässä. Mikko Suhrolaukaus menee aivan hivenen vaan maalista ohi. Jälleen pitkällä avauksella haetaan. Nyt saa Brahe hyökkää ja jo. Sakke tulee. Siinä Sakke. Hyvännäköisen puskun maalia kohti tämä Juho joutuu jaloilla selvittämään. Nyt kuluu paljon aikaa tässä Brahen sisäänpotkussa. Mustapaidolla ei tietenkään yhtään ylimääräistä kiirettä ja nyt pelataan! Laukaisupaikka pienestä kulmasta tolpan kautta. Ja Sparta Brahe siirtyy 2-0 johtoon. Valitettava kolhu varmasti Barcelona pelaajien moraalille, mutta tässä vielä on reilu minuutti aikaa. Ei saa luovuttaa ennen loppusummeria. Kari saa pelattua pallon laitaa. Nyt pallo pitäisi saada keskelle. Kari löytyy! Kari lauko! Ei onnistu sama maali. Tästä maalia hienosti pelastaa tämän jaloilla. Pallo pysyy hyökkäysalueella ja nyt Saken laukaus karkaa katoralle. Ja Brahe lähtee pitkällä avauksella jälleen. Nyt päästään jo ensimmäistä puolustajasta ohi suojaamaan palloa kulmaukseen. Nyt ei Barcelonalla olisi tällaisen aikaa. 40 sekuntia. Brahen sisäänpotkulla jatketaan. Mennään! Nyt Juholta nopea avaus. Pitkällä haetaan. Karja Vertti oikeassa laidassa. Barcelona sisäänpotkulla jatketaan. Vielä parikymmentä sekuntia. Tarjoaa vetopaikalla. Ei nyt millään löydetä laukaisupaikkaa tuolta tiiviin puolustuksen välistä. 3 sekuntia. 2, 1 ja Barcelonalta loppuu valitettavasti aika. Näin päättyy Barcelonan kauden toinen ottelu, ensimmäinen kotiottelu. 2-0 tappioon Sparta Brahe tänään. Parempi joukkue. Ei tässä mitään sen kummoisempia selittelyitä varmaan. Parempi peli olisi voinut päättyä kumminkaan. Vastusta oli pikkasen kliinisempi. Näin se on, että jos ei omista maalipaikoista tee, niin vastustaja sitten tekee. Ei siellä hirveän paljon variaatiota Sparta Brahe hyökkäyksessä ollut, mutta jos tulos on tämän näköinen, niin ei sitä sen enempää tarvitsekaan. Siinä käytiin targettia aika paljon. Ja pitkällä avauksella hyvin pitkälti. Barcelonalla vähän oli semmoista asettomut hyökkäyspäässä. Olisi pitänyt olla enemmän ihan perus seinäsyöttö. Kuinka monta kertaa vaikka tehtiin onnistunut seinäsyöttö, mikä on mun mielestä yleensä aika hyvä tyyli päästä. Ei niin, tai vaikka jos Cristiano Ronaldo tai Lionel Messi, niin miten pääsee äijästä ohi tai miten saa tilaa luotua. Niin yksi hyvä seinä, niin se on jo, sillä pääsee aika hyvin, jos se on. Näin se on. Siellä myös toki taputukset sinne, mihin ne kuuluu. Sparta Brahe puolusti myös erittäin tiiviisti, että siellä ei yhtään ainakaan ylimääräistä tilaa annettu. Niin. Pallo annettiin Barcelonalle monesti aika helposti, mutta tuli myös aika paljon huolimattomuusvirheitä Barcelonan omassa päässä. No, ensimmäistä pistettä tältä kaudelta lähdetään sitten hakemaan viikon päästä. Toivotaan sieltä parempaa tulosta. Ei siinä. Kiitokset kaikille katsojille. Merihaan Pallohalli kiittää ja nähdään mahdollisesti viikon päästä.
Kiitos. Moido. Kertaa tai yläkertaa.